tuohon pihaan tehtiin semmoinen pieni saha ja se toimi sillä lailla, kukaan ei uskonut, että se pelaa, mutta se vaan pelasi. Mä olen syntynyt Pirroilla yrittäjäperheeseen, missä rakennetaan hirsitaloja. Ja tässä talossa oikeastaan mun mummu sitten melkein ensimmäiset 7 vuotta piti mua täällä päivähoidossa ja sen takia tämä rakennus on mulle hyvin tärkeä. Mutta tämä on ollut siis suvussa vuosikymmeniä, että niin kuin ihan sukujuuret mennään tosi kauaksi, niin se on niin kuin 4. polvea, jolla Mikon kanssa tänä päivänä, jos verrataan siihen, että kuka sen aikanaan tehnyt tämän. Ikinä ei ole keskusteltu asiasta, sanallakaan. Että kyllä ne on ihan itse päättänyt. Ja alkanut heti tekemään näitä hommia. Vai? Tämä on ollut aina periaatteessa vähän niin kuin majatalo, jopa mummo. Kutsui tänne kaikki ohikulkevat kulkuritkin nukkumaan ja he nukkuivat tässä talossa ja antoivat lahjoja aamuisin. Jotkut tekivät maalauksia, jotkut antoivat jopa rahaa, jotain ruokaa. Ja 60-luvun puolivälistä oikeastaan niin kuin suvussa sitten keskityttiin tähän hirsitalojen rakentamiseen, kun sieltä tuli tuota Saksasta kysyntää hirsitaloihin ja se oli koko niinku teollisuuden alana tietysti uusi Suomessa, eli käsinveistoperinnehän on vuosisatainen Suomessa, mutta tämmöinen teollinen hirsitalon rakentaminen katsotaan alkaneen joskus siinä 50- ja 60-luvun vaihteessa ja tässä suvussa se on alkanut noin vuonna 65. Se juuri tässä yrityksessä, että me ollaan aina tehty mitä ihmiset on halunnut. Me emme ole ikinä koskaan lähteneet rajaamaan sitä. Ja tämä ydin on tänä päivänäkin hyvin tärkeässä roolissa, eli me teemme juuri sitä, mitä ihmiset haluaa, yhtään muuttamatta sitä. Ja onko meillä sitten arkkitehti, onko meillä sitten perhe kertomassa, mitä pitää tehdä, me seuraamme sitä tarvetta täydellisesti. Ja se on se meidän ydin. Me ensin tehtiin teknisesti valtavan hienoja taloja. Ihan alun perin se tekniikka oli meillä kaikkein tärkeimmässä roolissa. Ja kun se tekniikka, siitä pikkuhiljaa kehittyi ja meidän mielestämme siitä tuli maailmanluokkaista. Me huomattiin, että tämä pitää yhdistyä johonkin ja se piti yhdistyä designiin. Me otettiin siihen seuraava akseli siihen tekniikkaan mukaan, eli design. Me alettiin voimakkaasti luomaan designia sen tekniikan ympärille ja yhdistämään niitä niin kuin saumattomasti toisiinsa. Se integraatio, itse kaikkein tärkein integraatio meidän mielestä, mitä on olemassa teollisessa tuottamisessa. Yleensä tekniikka määrää designin ja alistaa sen alleen. Sitten jos design alistaa alleen tekniikan liikaa, niin käyttäjä ei ole tyytyväinen sitten sen toimintoihin. Se tahtotila meillä on ollut aina mun mielestä sellainen niin kuin hyvin voimakas tekijä tässä yrityksessä. Meillä on ollut niin kuin selvä näkemys, mitä me halutaan. Meillä on tiedetty, mitä me halutaan. Ja me on myös toteutettu se, ja se on saatu tehtyä. Siinä on monta asiaa. Että niin kuin sanoin, niin pelkkä henkilökunta, koneet ja niin kuin ne resurssit muuten ei riitä. Siihen tarvitaan aika voimakas tahtotila ja niin kuin kyky ja halu tehdä niitä asioita ja myös ottaa riskiä siinä samassa, totta kai. Meillä on itsestään selvää 2 asiaa. Toinen on se, että me pidetään maailmaa korkeassa arvossa, luontoa, metsää, kunnioitamme sitä ympäristöä, missä me toimimme. Ja sen takia me huomattiin, että itse asiassa 1 akselihan on maailman pidempi elämä. Eli se, mitä me olemme aina toteuttaneet jo pienestä yrityksestä ja pienestä ihmistä saakka. Eli maailman pidempi elämä. Se on 1 näistä akseleista. Lisättiin tämä maailman pidempi elämä siihen 1 akseliksi. Ja sitten me huomattiin, että mitä tämä maailman pidempi elämä tuottaa. Sehän tuottaa itse asiassa, ja ne meidän tuote, kun se tehdään siitä ajatuksen, se tuottaa ihmisille mitä? Pidempää elämää. Eli se oli 4. akseli. Eli se tekniikka, design, maailman pidempi elämä ja asujen pidempi elämä yhdistyy kokonaisuudeksi. Ja me tavallaan oltiin toimittu näin, mutta me itse asiassa oivallettiin se pikkuhiljaa. Ja siitä me luotiin tämä meidän missio, tämän yrityksen tehtävä toimia tässä maailmassa ja muuttaa tätä maailmaa omalta osaltamme. Ja sen nimi on Uuden maailman luksus. Luksusta onkin ne alkuarvot ja alkuaineet, mitkä meidän elämässä on aina olleet, mutta me olemme unohtaneet ne.